Moikka ja oikein kiva, kun tulit tänne mun videolle. Mä oon nyt lähdössä ajelemaan kohti Tamperetta, koska mulla on siellä tänä viikonloppuna tiimipäivä. Meillä on Bulls All Out -tiimin tiimipäivä. Nyt aion mennä vielä tankkaamaan. Saavuin Parkanoon. Puolivälis ollaan. Hitto, mä säikähdin, kun mä tulin tuolta tänne autoon. Siis tuolla on joku hirvipatsas ja mä luulin, että se on oikein hirvi. Käänny oikealle tielle, Sepe, kato suuntaan, pyyni. En oo kyllä kääntymässä, mutta se on huono reitti, kun siellä on jotakin, mitä ne on, raitiovaunuja. On matkaa kulunut 800 metriä. Käänny oikealle tielle, Hämeen puisto. Siinä on nyt 8. Kyllä. Se on varmaan siinä ja siinä tuo paino on varmaan. Joo, ei se mitään. Koko ajan pidä sen rinnan pystystä, niin alas se pysyy luonnollisessa notkossaan. Hyvä. Ja sieltä. Ja ylös. Just noin. Hyvä. Ja sieltä. Hyvä. Henkinen stoppi. Ai ai. Pitäis sit saada seuraavalla sen 15. Ja ylös. Hyvä. Hyvä. Ja vaan. Ja ylös. Yksi, kaksi, kolme, neljätoit. Ja jatkuu. Hyvä. Pää kiukkua mukaan siihen. Ja ylös. Noin. Mennä vaan. Muutama rotat sieltä. Ja ylös. Nosta vaan. Nosta vaan. Noin. Kaksi, kolme. Sitten jatketaan. Otat muutaman hyvän sieltä. Ja alas. Ja saman tien ylös. Hyvä. Sitten jatketaan. Just noin. Ja alas. Ja sieltä. Mennä vaan. Hyvä. Hyvä. Toi aika raaka veto. Olen helvetin raaka. Kolme. Neljä, just noin. Ja mennä. Vielä. Vielä kerran. Vedä vaan, vedä. Hyvä. Kolme, viisi. Neljä. Mennä vaan, kaksi vielä. Vielä vaan, liikku, liikku. Hyvä. Sit mennä. On kevyt nyt. Anna mennä, puppa. Mennä vaan. Just noin. Liikkuu. Vie vaan. Lavat liikkuu kunnolla. Noin. Ja vielä. Just noin. Ja rinta pystyy. Vie. Liikkuu. Kerran vielä. Hyvä. Sitten suora sarja. Hyvä. Kolme. Mennä vaan. Neli. Mennä ihan vähän. Noin. Sitten mennään. Läski palaa, kun hikouluttaa näin. Jännitän läskille muuta mahdollisuutta, kun palaa pois. Itsepä mä oon sen syönyt. Niinpä. Ei voi syyttää kyllä yhtään. Ei oo Jani, se ei saa käskyä syömään ohi. Ja vedä niskaan vielä kerran. Hyvä. Yksi. Kaksi. Viisi. Just noin. Lujaa vedät sen sinne niskaan. Koko ajan kontrolloitulta luja veto. Mennä vaan. Pari vielä vedät. Hyvä. Läski palaa. Ei saa tänä yhtäkään. Vauhti siihen. Kaksi. Kolme. Ja vielä. Ja sieltä. Saman tien puristat ylös se.
Purista vaan. Ja sit yhden otat vielä, keskity. Mennä vaan, purista. Hyvä. Mennä vaan, käde koukkuun. Hyvä. Ja sitten tauko. 1, 2. Ja siitä. Ja purista. Purista vaan. Ylös se tanko nyt. Hyvä. Just noin. 2 taistelet sieltä pois vielä. Alas. Ja heti lähdet kiristään ylös sitä. Mennä vaan. Mennä. Hyvä. Sit men. Just noin. Purista vaan. Kantapää pakaraan kiinni. Purista. Hyvä. Siitä 7 loppu. 1, 2, 3, 4, 5, 2 vielä. 6. Hyvä. Mitä se keksi? 8, 9, 12, 5 uupuu enää. Anna mennä nyt. Ja vielä. Mennä vaan. Hyvää. Mitä mitään ekstraa. Kerkesin justiin auto. Meni nimittäin parkkiaika sekunti sitten. Vitsi, oli kyllä kova treeni. Hyvä treeni. Nyt mä lähden ajamaan Evelinat. Pääsin perille. Mukavaa olla täällä lomailemassa. Ja sulle, että selvisin tuolta keskustasta aivan yli hyvin. Vaikka siellä oli kaiken maailman tietyöt, niin kyllä kuulkaa meikäläinen. Oikein niinku vanha tekijä täällä Tampereella ajoin tuolla kepsin kanssa tuolta. Nyt on enää tämä kassi. Sitten on kaikki. Otaksä sen kylmälauku? Joo. Oisko sun muuten tarvii mitään sitä kauppaa? Joo, mulla on aamupalaverkki. Joo. Se on ainut. Siis tuolla nyt on munaa. Munat käy. Kaurahyytäleitä ei ole mulle suotu aamupalalle. Se oli iltapuolalle, mutta mä oon nyt jättänyt yhden aterian tällä päivää siitä. Mitä sulla on? Riisiä ja kanaa. Vaikka syvä. Ei oo. Vaikka syvä. No ei, jos sulla on siinä. Se on hyvä. Vieraanvarainen. Vieraskorja. Se on aina kun mä... Miksi tää ei tarkenna? Aina kun mä menen johonkin kylään, niin mä vähintään sotken tai hajotan. Musta tuntuu, että tiiäks ihan sama mihin mä kosken, niin mä hajotan se. Ja eväänähän mulla on omalta... omalta maalta poimittuja pikkutomaatteja. Porkkana. Sekin on omalta maalta. Mikä on landelle toinen sana? Maalla. Asuu maalla. Niin voi olla kasvihuone ja kasvihuone. Niin. No kun mä en halunnut sanoa lande. Maa. Mulla on pakko ottaa tää kamera, kun mä menen tänne. Fun light. Kun tämä todennäköisesti tippuu mun kädestä tämä lautanen, niin... Ai saakeli, tää on kuuma. Au. Hei, tää on siistiä. Oikeesti olla aurinko paistais parvekkeella syömässä. Tuoksä itselleskin lautasen?
tuoks sä itselleskin tuolin? Päätät olla yksin tää. Mä huusin, että tuoks sä itselleskin lautasen. Mä ajattelin, että mistä sä oikein puhut? Niin kato, mä ajattelin, että sä voit olla täällä yksin vaan ja mä... Laitetaan vähän hermamaaria. Tässä on tää chili hermamaari, mut mä oon laittanut tänne sitä normi hermamaari. Vittin ottaa sitä isoa mukaan. Ihanaa. Kips. Kiva tää mun tukka. Tää on Tampereen kyllillä perjantai-ehtoona. Ai että käytiin mä shoppailemassa. Mitäs löysit? Aika hienot treenitrikot. Oh my god. Ui, kun meni lujaa tuo rekka, mitä hittoa näin. Niin, joo. Meikö pikkusen muuten ylinopeutta? Ei niin. Kello on nyt 10:26. Mä oon syönyt mun viimeisen aterian. 8:00. Elikkä montako tuntia siitä? 2.5 tuntia. Voisikohan nyt aika mennä ja nukkumaan, alkaa meinaa nimittäin olemaan vähän ehkä nälkä ja väsy. Joten hyvää yötä. Hyvää huomenta! Katsotaanpas aamun kunto. Täällä alkaa niinku vaatteesta erottumaan jo. Ja mitenkäs jalat lohkee. Valostahan se on kiinni, kuinka se lohkii jo. Nyt aamulenkillä. Aamulenkki alkaa tässä, kun me kävellään tähän portaan taas. Minähän en hissiin mene. Viime videolla mä itse asiassa olin hississä. Olitko? Olin. Mitä siinä pelottaa? Mä en oikein tiedä silloin, kun mä oon ollut ihan tosi niin kuin jossain ala-asteella tyyliin. Niin sit mä olin mun sisko ja sen miehen kanssa hississ. Sit se mies oli sillä, että hän painaa tuota stoppinappia. Että tää pysähtyy tää hissi. Ja sit kun mulla on ahtaan paikan kammo vielä, niin sit... Koko hullu. Kuulit aamulla noin huusi ihan sikana noin lukit. Siis en. Ikkunista joka puolelta teikö kuule. Mä oon nyt silleen... Tuliko ne sen ikkunaan? Pauliina! Mä oikeesti ajattelin, että kyllä Pauliinakin kohta herää. Mä oikeesti siis vieraas paikas nukun ihan hiton hyvin aina. No hyvä. Oikeesti. Joo. Jos mä oisin hotellissa tai jonkun kaverin työnnä tai missä tahansa vieraas paikas muualla kuin kotona. Mä nukun ihan hiton hyvin. Ihanaa, kun sä kävelet yhtä lujaa kuin mä. Ah. Tiedätkö sä tälleen niinku, no niin, nyt mennään sitten, kun meinataan kerta. Ihanaa. Vesi on mahtava. Mitä sä teet? Kananmunaa, raijuustoa, jäisiä mustikoita, mehukettoa ja pähkinöitä. Siis tämähän on ihan parasta, että mä en oo ostanut tiettäkö mitään näitä ruokia. Evelinalla oli nää tuolla kaapis sillä, että ihanaa kun on tämmösiä ystäviä, joilla on saanut rakastukset. Mitä pinkkiä tuolla? Pinkkiä? Kato. Se on kuori. Aa, kuori muuten, joo. Siinä voi olla se leima. Se on kuori. Nam. Onks sä tehnyt tämmöstä? En ikinä tehnyt tämmöstä niinku siitä tämmöstä niinku mössöä. Siis tämähän on niinku olis juustoa ja kananmuna. Ihan best. Joo, en siis en oo sekoittanut näitä kyllä niinku tolleen yhteen. Ämpälätään sitä. Niin hyvä. Oikeesti suosittelen kokeilemaan kananmunaa ja raijuusta. Nyt tuli se kuori suuhun. Joo. Narskuu kivasti. Mä olin jo yön aikana kerinnyt unohtaa, että nyt mun YouTube-kanavalla on siis mun uusi video. Nyt on maskit naamalla, mennään piksusovitukseen. Jännittävää. Mikäs se oli tää E? No. Tämmöset. Piksut sovitettu. Nyt mä lähden Wolfille. Nyt Pauliina joutuu koville. Oh no. Aerobiset mä oon tehnyt kaikki aamulenkkejä, mä oon tehnyt 2 kertaa heitin. Nyt on vähän niinku tuntuu, että alkaa voimataso tippua. Että mä lähdin silloin tekemään sen voimaohjelman ja tosi hyvin sain niinku siinä kehittyttyä. Mut nyt on tullut semmonen raja siinä vastaan. Tää tuli toi, mä oon siellä DSL nyt tehnyt. Vaikka on ihan selvä, että mikä ei ole sinne. Saanut tehtyä sit niinku kunnolla treenit.
On sekin aika raju, mutta siis toisaalta niin kuin nyt, että kun ei uskalla enää laittaa niin paljon painoa liikkeisiin, varsinkin isoihin, niin sillä saa niin kuin vietyä sit kunnolla sen treenin loppuun. Vaikuttaa niin, että vielä oppii. No siis me muutetaan sinne nyt vuodenvaihteessa. Mutta... Tää tiettyä, oletko nyt täällä? Joo, eiköhän me olla. On kello niinku... Mä ajattelen, että mitä hittoa? Mit se on? Sitä ei oo puhunut meitä tapana. Kyllä, no on se puoli yksi. Mä ajattelen, kun mä oon suunnitellut, että mä syön tähän väliin. Mä en muista, että mä heitän. Joo, juu mä heitän. Arnold pressiä tehty. Seuraavat 150 kulmasoutua. Ei kun mikä se oli, mutta vipunasta. Nyt saa pumpata vertaiselle lihakseen. Tipu. Täällä ollaan taas Parkanon sellillä. Pysähdyin itse asiassa oikeesti hakemaan energiajuomaa, koska mua oikeesti väsyttää. Alkoi väsyttämään nyt. Mut ei ihme. On ollut kyllä aika rankka päivä tänään, kun on poseerattu niin paljon. Ja sitten on ollut treeniä ja sitten vielä se ikäinen workshoppi. Niin on kyllä kaikkensa antanut, mutta mulla on silti hyvä fiilis. Mulla jäi erittäin hyvä fiilis siitä ikävelin workshopista, koska omasta mielestäni mulla meni se aika hyvin ja mä sain tosi hyvää palautetta siitä. Nyt mä oon tosi luottavaisin mielin kyllä poseerauksen suhteen. Oikeesti. Nyt mä meen kotiin ja sit mä lähden mun kaverin kihlajaisiin. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Ja jos tykkäsit, niin paina peukku ylös. Jos et tykännyt, paina peukku alas. Ja me nähdään sitten taas ensi videolla. Joten siihen asti, moikka!